sitten edelleenkin siinä paikalla ja katsotaan leikkistömautta mun kanssa ja jos ei leikin, niin katsotaan muita juttuja. Onko se joku sulle kuolan, niin joku arkki korkälä? Hyvä. Jaa, noissa. Ota joku tulla puhuja verran vähän. Noin, pysyykö? Ei pysy. Iluta. Hyvä. Hieno. Kokeile. Itse aloitetaan sillä kepillä. Joo, mutta tulee viranportella tai kepillä ja sitten vaihdetaan pehmeämpää. Hyvä, heitä keppi uuni. Vaihdetaan sitten. Säännöt sanoo näin. Sitten vaihdetaan vähän kivempaa. Tää on kivempi. Kyllä, tämä on hyvä. Eikö mukaan kelvailu? Eikä läpäisesti seuraa? Kato nyt! No, sitten täällä on seuraava kokeilla. Joo, otetaan väriä. Oletko tää parempi? Minäs? Jakaako tämä? Hyvä! Jee! Nyt siitä patukkaa kehiin. Otappa ohjaa ja se vihreä patukkaa koetat leikkiä sen kanssa. Onne solmunavut. Seuraa. Ylä. Heität tänne korille. Tää laatikolle päin. Melkein pääsis koripallon palain. Tänne. Tulee kolla. Kokeillaan nyt kaikki lelut, mitä meiltä laatikosta lähtee. Tää löytyy. Ottaa vaan niinku tohottaa. Eihän se tää viitti siellä. Onko kyllä kuolemaan näitä nalle? Vedä tonne laatikolle. Nyt saa lähteä sisäinen saalista ja marssita liikkeelle. Riistapeto. Musta hirveä pitää saada tappaa. Tapa. Ota siitä ja leiki sen kanssa. Se on selvästi aika kiinnostava. Eikö meillä ole enää mitään vaihtoehtoja? Meillä on sitten vielä pallo, heitä karva. Oi, pallo! Noniin. Heitikö hyvä pyyntiä vai tennispallo? Jee! Potkaiseppa pallo tänne. Se voi ottaa kyllä suuhun, eikä vaan kuolla sateeksi. Haluan mitä ottaa sen suuhuta. Noin raskottaa. Jee! Hyvä! Sitten sitä hienoa aplodeja sait heti pois. Oli niin pitkä veivauksen tulos, että täällä oli pakko vähän aplodeilla. Silläkö me pääsemme vähän leppuun? Yes! Hienoa! Koita pysyä niillä jalansijoilla. Juu, sitten selvitellään, jos sinne ennen narveen välillä. Tää koita pysyä vaan siellä paikalla ja katkella lähestyvää kierrosta. Lenkissä on idioottia. Sitten
voi normata. Se nyt puhaltaa. Taas semmonen yksi askel sillä oikealla tuonne koiraan päin, että saat sitä remmiä vähän löysälle. Noin. Niputtauduppas sitten sinne vähän lähemmästä kelkkaa. Sillä, että pääsisit siihen ihan viereen. Noin, ja varpaat koskee, käänny. Noin. Hyvä. Katse tarkkailua siinä ja me tarkkaillaan mitä koira puuhaa. Kierräpä sitten vähän sieltä takaa kauempaa, tee isompi lenkki, niin sinne toiselle puolelle kelkkaa ihan samaan asentoon. Noin, hyvä. Lepä kyykkyyn siihen kelkan ääreen. Nosta sitä hihaa siihen sen oikean puolelle, sit polven päälle, ikään kuin pitäisi kättä siihen polvelle. Ojenna sitä pipoa, ota se sitä hitailla ja varovaisella liikkeellä siitä päästä pois ja ojenna sitä nyt koiralle haistettavaksi tälle puolelle. Voit laittaa sen pipon siihen kelkan niin eteen sen syliin, siihen just. Noin. Voit vähän ottaa koiraa mukaan siihen tapaamaan tätä sun uutta tuttavuutta. Voi vähän jutella sinne kelkalle muutenkin ja kehua vaikka hienoja ja muodinmukaisia vaatteita ja tehdä treffejä illan johonkin lähibaariin. Ja otat Martan niin kuin mukaan vähän siihen, että te voitte vähän niin kuin mennä vaikka 3 porukalla sen baariin. Toiveena olisi, että Marttakin tulisi siihen tekemään vähän lähempää tuttavuutta. Sitten sä voit ihan niin kuin kutsua ja houkutella koiraa, että tulisi sitä jotenkin vähän katsoa. Ja kehut taas koiraa. Voit sitten varovaisella hitailla liikkeellä avata sen takin vetoketjun. Noin sinne alas asti. Otat sitä harteilta sen pois sitten kun vetoketju on auki, että riisutaan sen nyt alas kokonaan, että Martta näkisi, että tässä ei ole mitään. Tässä pystytty kyllä ihan nyt 6-0 huomioon. Alasti siihen maahan. Sen alaston vartalo on ihan yhtä pelottava. Niin on joo. Voit kutsua sitä ja houkutella. Mene vaikka nyt sinne toiselle puolelle taas. Ja pyykkyy siihen ja kutsu koiraan.
Mä siirrät sen pultin syrjään ja sitten... Joo. Mäkin uskallan tulla tähän. Ei tässä ole enää mitään vaarallista. Sitten nostat sitä vähän sitä tukipuuta noin ja sitä. Niin sain ja sitten sen jotenkin takaisin. Hyvä. Ai miten sä oot taitavassa tänne. Ei tässä ole mitään pelottavaa. Liian tekninen. Niin siinä oli liian tekninen. Se lähti jo ja sitten se meni niin jotenkin... Pitää nostaa se tavallaan se tukipuu siitä pois. Sitten on se urassa. Moi, kato. Ei tässä ole mitään huolta. Näetkö? Sinne on ihan litteräksi tuonne. Niin. Hyvä. Saat silittää näitä opettajat. Tää oli vaativa homma pienelle koiralle. No oli. Kato, ihan mäkin uskon, että nyt tapahtuu. Nyt. Joo, ihan. Ihana höpsö. Ei oo mitään. Se oli täällä katsokin. Vähän 80-luvun-vuotiaita. Huomaa. Ei oo yhtään huolista. Tavallinen pipo ja tämmönen lautahöyty. Tää voi olla ehkä ihan verrattavissa puiseen kameliin. Hyvä, saa kehua ja silittää ja nyt se voitti itsensä ja uskaltaa mennä seisomaankin kelkan päälle. Hyvä. Kävele tuonne kiveä kohti, mistä se kelkka tuli. Hyvä, ja sitten tänne mua kohti. Ihan menty tuossa kelkan ohi. Martta voi nyt mennä missä tykkää. Voi käydä tervehtimässä ja juu, no siinä ei ole enää mitään. Vähän vielä kyllä huimaa. Mene vielä sitten 12 kertaa yhdessä. Siihen voitte mennä vielä kyykkyyn, että ei jää mitään kelkkatraumoja. Katso, että mihin toi tyyppi hävisi nyt tuonne autolle. Mä näin. Hyvä. Sitten tänne päin viedään tuon karseen kelkkamaltti pois ja sitten se enää tarvitse kiusata pientä koirapalkkaa. Voidaan vähän tästä sinne lähtökohtaisesti ja vasemmalle puolelle. Siihen, hyvä. Vaikka lihasta ennen, että eihän ihmiset voi oikeasti pelottavia olla, eikä tuolla vaan mitään. Ihan olisi ihan hyvä. Kun vie koira, niin ilmoita se Liina. Mä tuon sen, joo. Liina saa olla siinä, Liina saa olla mukana ja Mä mä... voin tuoda sen Liinan kanssa pois. Joo. Hyvä. En oo tehty lähteä jonnekin huippupuuseen, tai se irti. Vähän sitten taas siitä hiirasta kiinni, niin irrotetaan tää apuun ulkopuolella. Tänne päin. Tällä ihan reippaasti.
menisi suoraan eteenpäin, olisi siellä hallarilla eka haahu, niin siellä pitkin ihan muualla. Eli siitä ympäri ja uudelleen. Lenkki oikeaan käteen ja puolivälistä sillä vasemmalla kädellä, niin noin. Koira vasemmalle puolelle. Hyvä ja reippaasti kävele siitä. Ja sitten takas. Pitkä hihna. Sitten saa, anna ihan pitkä hihna. Noin. Saa väistää niin paljon kuin haluaa. Sitten tästä ympäri ja nyt sitten uudelleen jatkat vaan eteenpäin. Et sotkee niin narvuihin ja pitkällä remmillä. Kävelet siitä ohi ja kierrät ne 2 ämpäriä ja koko ajan pitkälle. Vartta saada valita ihan itse reitin, jos haluaa. Noin ja kurkkien ympäri. Sitten tänne päin. Kävelet kohta kehänauhoja sinne. Hyvä, nyt voitte tulla sieltä ja mennä katsomaan yhdessä tuon tynnyrin. Sen tynnyrin viereen vaikka kyykkyjä. Ja kehu koiraa, saa kehua. Hirveästi kehua. Hyvä, yhdessä tehty. Ja kiitä koiraa sydän. Hyvä. Hyvä. Käykää vielä katsomassa tuolla, se on haalari. Eli menette yhdessä sinne. Siihen voi tulla kastaa kutsuun siihen maahan ja kutsua ja houkutella koiraa vielä kurkkaamaan. Se ei voi kerratakaan ymmärrä, että joku on ollut paha. Sen näköisenä, että Hulluakka! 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 Mitä huitolle kukaan voi ilkeä? oi että, onko joku Tule vaan. kopteria? Mitäs tästä tapahtuu? Mä löysin sen pantaa yhdellä reijällä se. Kultarenkaita. Ihan reipasta kävelyä vaan. Tästä saa yksi siihen. Ja puoliten latvoihin katso tai johonkin. Kävele eteenpäin. Hyvä, se oli siinä. Nyt saat sitten kehua koiraa ja ylempää sen paljon. Paljon koiraa. Miten se omasta mielestä niin meni? Oliko tuttu koira vai oliko joku yllättävä kohta jossakin? No, tavallaan tuttu ja tavallaan silleen. Että mä en siis ihan niin kuin että reagoi siihen uiseen kelkaan. Mutta toisaalta sitten taas kuitenkin reagoi niin kamalasti, että Se oli ihan kauhea paikka se kelkka. Se oli selvästi niin kuin kaikkein kamalin asia oli toi kelkka ja se ei meinannut millään päästä siitä yli. Mutta sitten kun se oli laitettu litteeksi, ei se sitten enää ollut mitään ongelmaa. Sitten se selvitti sen sitten kuitenkin. Siihen asti niin se oli kamala mörkö. Mutta katsotaan täällä lomakkeen valossa, eli ensimmäinen kohta on toimintakyky, juurikin kelkka.
Siinä tulee uhka ja sitten pimeä huone on toinen osakoe, missä ei ole mitään uhkaa muuta kuin koiran vilkas mielikuvitus. Plus sitten sitä katsotaan läpi koko testin toimintakykyä, että vähän niin kuin se rohkeuspuoli, että miten nopeasti se voittaa ne pelot ja menee selvittää tämmöisiä kummallisia juttuja itselleen. No, niin kuin todettiin, että kelkka oli kauhea, ei meinannut millään palautua siitä. Tehtiin kaikkea mahdollista ja sitten vasta kun se kelkka oli riisuttu ja pantu niin kuin nituskaksi, niin sitten se kelpasi. Siihen oli aika hyvä, että se jo kerran niin laittoi karvat alas, mutta sitten se uudelleen jostakin, että ei nyt karvat takaisin pystyy ja pöhinää, että ei tästä tule mitään. Mutta sitten kun se oli sen selvittänyt kerran, niin ei se sitten enää ollut niin, että sitten kun ohittelitte sitä siinä, niin ei se sitten enää hirveästi ja mitenkään kummittele. Pimeässä huoneessa myös tartti vähän apuja sieltä, että mä sen kanssa vähän niin kuin yhdessä lähdin kävelemään ja sitten tuli sieltä matkatelineen alta ja ei halunnut mennä reissua pitkin. Mutta kuitenkin jos mietitään, onko tämä niinku rohkea koira, no ei kyllä kauheasti, että just tommonen vähän niinku, mikä meidän mielestä on vähän mitätön, niin se oli ryhmässä nyt ihan ylipäätämättä kauheasti. Toimintakyky on -2 riittämätön, niin se voisi olla vähän niinku rohkeampi, että ei tommosia. Sitten kun se kelkka ei enää rävise eikä pidä meteliä, niin se olisi järkevämpää toimintaa olisi selvittää se vähän nopeammin. Terävyys tuolla seinässä, mitä se tekee. Ei muuta kuin istuu ja katsoo vaan, että tuu sitten. Että se ei niinku silleen pelkää, että se lähtisi sitä niinku edellinen koira kiitos seinälle ja teki joka paikkaan väistöliikkeitä, mutta Martta vaan on ja katsoo. Se katsoo vähän just sen näköisenä, että jaha, ihminen ei voi olla niinku kauhean paha ollenkaan. Eli sillä saa +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Sitten se on heti kyllä kaveri niinku uhka loppuun. Puolustushalu samoin. Se on siellä sun takana ja ei oo yhtään taas niinku osata millään merkillä, että se puolustaisi sua mitenkään. Se on -1 haluton. Jos tänne nyt sä voit vetää turpaa hyökkää, että hän ei osallistu näihin tarkoisiin ollenkaan. Taisteluhalu. No me kokeillaan kaikki lelut, mitä meidän laatikosta löytyy ihan viimeiseen asti. Ja tennispallo on sitten se semmonen, että sen se ottaa suuhun ja vähän aika kanniskelee, mutta mikään muu niistä meidän leluista ei ole kauhean kiva. Semmonen niinku koira, että miten se tykkäisi käyttää leukoja lihaksia ja nauttia siitä itse leikistä ja vääntää jotakin vastaan, niin ei me nähdä sitä täällä missään muuallakaan testissä. Että se voisi vähän tuossa petrata vaikka kelkalla tai hyökkääjä vastaan, mutta ei Martta niinku, ei siinäkään nähnyt sitä taisteluhalua. Se on -2 riittämätön, että sitä voisi olla pikkiriikkisen enemmän. Sitten hermorakenne. No kuormaa tulee kyllä, mutta ei se nyt mitenkään ylitse pääsemättömän paljon tästä järkyty, että kaikkeen se menee kyllä sitten ja toimii ja tekee, mutta että vähän sitä kuormaa tulee silleen, että se on +1 hieman rauhaton. Ei mitenkään pahasti, mutta eikä se tarvitse mitään ylimääräisiä palautumisaikoja. Et sitten kun se on selvitetty niin kuin toi kelkka, niin sitten se on ihan ok. Temperamentti, no se on +3, semmoinen iloinen, reipas, vilkas. Kaikkeen menee ihan mukavasti itse omiin jaloin ja ei sillä ole silleen täällä mitään, että se ei mikään silleen niin kuin jumita. Että se on tämmönen, koko olemus on semmonen ihan niin Erittäin vilkkaisen kallella. niin, että vähän jo hetkittäin näyttää, että onko se ihan erittäin vilkas, mutta se kuitenkin keskittyy sit kun aina jostain tulee joku juttu, niin se keskittyy siihen eikä niinku sille, että se hajoaisi täällä pitkin joka paikkaan huomio. Kovuus, muisteleeko se pahoja asioita? Vähäsen, joo, +1 hieman pehmeä. Mieluummin menee kyllä ihan hyvin sitten säämeet niin auttamaan, niin kattamaan haalarit ja tyvyrit ja muuta, mutta että pikkasen tuolla pimeässäkin liikkuu silleen varovaisemmin ja semmoinen terve ja järkevä muisti, että muistaa vähän näitä asioita, mutta ei mitenkään silleen pahalla. Luoksepäästävyys on +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Vähän jo alkaa mennä siinäkin yli vähän, että se on vähän, että ihmiset on niin ihania, että niinku ihan oksat pois. Ei yhtään tilaisuutta jätä käyttämättä, ei voisi moikata myös tynnyrin vetäjää ja kaikkia mahdollisia ihmisiä pitää heti päästä, niin kuin, että tämä on sen yksi suurimpia valtteja, että ihmisiä rakastava koira ihan ylenpalttisesti. Että tästä voisi antaa lisäpisteitä, jos niitä olisi jostakin jaossa. Laukaus varma, siinäkään ei ole minkäänlaista ongelmaa.
Sitten me ilkeänä ihmisinä, kun me lähdetään tätä näitä laskemaan yhteen ja vähennellään, niin me viedään tuolta toimintakyvystä ja taisteluhalusta pikkirikkisen ja puolustushalustakin vielä 1 piste lisää. Joten teille jää kotiin viemisiä loppupisteitä 83 kappaletta. Ja ei tarvitse enää toista tuolla markanteista.